Moi! Tänään OP:n osakepulssissa YIT. Kuten tiedetään, niin asuntomarkkina on ollut tänä vuonna lähestulkoon syväjäässä ja se on heijastunut hyvin voimakkaasti YIT:n viimeaikaiseen kehitykseen. Yhtiön tuloksesta valtaosa tulee nimenomaan tältä asuinrakentamisen puolelta ja tämän heikon markkinatilanteen seurauksena esimerkiksi Q1-tulos jäi erittäin heikoksi. Q2-tulos tulee nyt sitten ensi viikon tiistaina, ja me arvioidaan tämän tuloskehityksen jatkuvan edelleen melko vaisuna, mutta kuitenkin parantuvan pikkusen tuosta Q1-tasosta. YIT päivitti ohjeistustaan tuossa keväällä ja arvioi nyt, että oikaistu liikevoitto tulee laskemaan viime vuodesta, mutta olisi kuitenkin vähintään se 50 miljoonaa euroa. Tähän rajaan pääseminen vaatii kuitenkin yhtiön mukaan vielä asuntomarkkinan asteittaista elpymistä tässä vuoden jälkimmäisellä puoliskolla, ja meidän arvion mukaan se elpyminen saattaa kuitenkin viivästyä pikkusen tästä myöhäisemmäksi, ja sitä myöten sitten riski uudelle ohjeistuksen laskulle loppuvuoden aikana on vielä olemassa. Myös ensi vuoden tuloskehitys uhkaa kyllä jäädä vielä melko vaatimattomaksi, koska uusia asuntoaloituksia on ollut alkuvuodesta melko vähän, ja sitten ensi vuoden valmistumisiin heijastuu sitä kautta kyllä hyvin voimakkaasti, jolloin me odotetaan, että liikevaihto ja liikevoitto tulisi jäämään vielä noita nykyisiä konsensusennusteita matalammaksi. Myös yhtiön tase on joutunut tässä koetukselle, kun valmiiden myymättömien asuntojen määrä on säilynyt korkeana jo muutaman kvartaalin ajan. Ja sitä kautta yhtiön pääomia on sitoutunut taseeseen. Me arvioidaan näiden valmiiden myymättömien asuntojen määrän säilyvän Q2:lla hyvin pitkälti samalla tasolla, mitä se oli Q1:llä, eli noin 750 kappaleessa. Ja sitten kun nämä asuntojen valmistumiset tulee kuitenkin tässä vielä loppuvuoden aikana kiihtymään, niin todennäköisesti nämä valmiiden myymättömien asuntojen varasto tulee säilyyn korkealla tasolla myös tuonne vuoden loppuun saakka. Se pitää sitten taseriskit edelleenkin koholla, ellei sitten yhtiö pysty esimerkiksi myymään muita omaisuuseriä helpottaakseen sitä tasetilannetta. Tällä hetkellä kokonaisuutena markkinaympäristö on siis YIT:lle hyvinkin haastava, ja yhtiö kaipaisi kyllä ehdottomasti tukea tuolta asuntomarkkinasta nykyisen tulosuran korjaamiseksi. Tätä tukea on kuitenkin meidän mielestä vielä vaikea nähdä tulevan, ja sitä kautta me suhtaudutaan hyvin varovaisesti yhtiön lyhyen aikavälin näkymiin. Ja vaikka osakekurssi onkin laskenut nyt selvästi, niin meidän mielestä tuo osake on yhä haastavasti hinnoiteltu, kun otetaan nämä kaikki ympärillä olevat riskitekijät huomioon. Kiitoksia kaikille.